Kausi käy siis kaikkein kiivaimmillaan. Tänään lienee se kaikkein vilkkaan ilta, eli kopiokoneet laulavat ja perheet hajoavat ympäri Suomen maan. Tästä innostuneena PS lähetti toimittajansa Jesse Kamrasin etsimään Suomen parhaita pikkujouluja, niin ne löytyy tietysti Otaniemen Teekkarikylästä. Jesse, onko pukkia näkynyt? Ei ole pukkia näkynyt. Paljon tuhmia lapsia täällä on, joten mä en tiedä, tuleeko pukki tänne, mutta toivottavasti, koska lahjojahan kaikki haluaa. Niina, milloin teekkareiden pikkujoulukausi on alkanut? Toi on hyvä kysymys, että jos oikein muistan, niin 2.5. eli heti vapun jälkeen. Eli monenet pikkujoulut nämä on sulle? 20, että meillä on omat pikkujoulut tuossa viikon päästä, että kisakunta hiotaan sinne kohilleen. Niin nyt kun ollaan suorassa TV-lähetyksessä, niin sulla on mahdollisuus lähettää terveisiä itsellesi. Eli tonne terveisiä ja sitten kato taakse. Okei. Terveisiä Niinalle. Nyt katsotaan, tuolla me vielä ollaan ja siellä jo kohta sä vilkutat, lähetät terveisiä. Tää on taidetta. Sieltä lähti terveisit itselle. Silloin kun on pikkujoulujuhlat, niin yleensä keskitytään juomiseen, mutta 6:30 on järjestänyt köyhille opiskelijoille syötävää. Mennään kyökin puolelle. Täällä on meinaan vuoden kokki 2003, Ari Ruoho. Mitä herkkuja täällä valmistuu? No tänään on valmistettu tämmöisiä pikkujouluiltaan sopivia cocktailpaloja, ja mistä löytyy myös tämmöistä suomihenkeä ja joulutunnelmaa. Eli mulla on siellä perunauhukaisia, sitten on muikunmätiä ja tillikreemiä sen kanssa. Sitten meillä on Sallan villiporoa ja karpaloa, makuyhdistelmä. Sitten meillä on ylikypsää possua, mikä on friteerattu ja se on tommonen siinä on hapan ruistaikina kuoritus päällä. Sitten sen kanssa on lanttukreemiä. Sitten meillä on makea juttu, tommonen kahvilla maustettu suklaamusse ja sitten siinä on kanelikreemiä vielä mukana. Mistä mä oikein aloitan? Hei, kuulostaa kuitenkin aika joulusilta nämä maut, niin eikö kokki ole kyllästynyt niin kuin joulumakuihin? Eikö nämä on vähän niin kuin lanttua ja... No jollakin tavalla totta kai, kun niitä tehdään aika paljon, mutta ollaan kumminkin Suomessa ja mä haluan tuoda niitä raaka-aineita ja totta kai meidän kotimaisia perinteitä, koska joulu on aika iso ruokatapahtuma Suomessa. Ei niitä makuja saa unohtaa. Et mä tuon vaan niitä vähän eri tavalla esille ja raaka-aineiden muodossa ja sitten mausteiden mukana myös. Näyttää aivan upealta. Hei, lapset, syömään! Free lunch! Mitäs teillä on siellä studiossa? No, joulupukki ei vielä näy, mutta... Joo, nyt alkaa syöminen. Palataan kohta, meillä on vähän nälkä. Hei hei! Oh. Se puoli tuntia, mitä on jäljellä, että niin se yleensä on mennyt, ainakin mun pikkujouluissa. Okei, tässä on vielä muutama tunti peliaikaa siihen hetkeen, mutta teekkareista on tällä kertaa kysymys. En tiedä, onkohan ne enää ollenkaan edustuskunnossa, Jesse? Kyllähän täällä ollaan edustuskunnossa. Mitä tää meni tää jatsbiisi? Mutta nälkä näille ei ainakaan. Mä en ole ikinä nähnyt, että ruokaa syödään niin nopeasti, että Suomen hallitus ruokkikaa nuoret opiskelijat, viisaat opiskelijat, koska nälkä näillä ainakin oli. Hei, nyt kuuluu kyllä jotain musiikkia. Olisiko se pukki tullut? Hei, mennään katsoa, olisiko täällä... Hei, täällä on joulupukki! Hei! Mistä se tuli? Taikuri! Takarevi vai? Joskus takarevi on paremmin. Mulla se pitää näin. Hei. Tätä ei purematta tiedä. Hetkinen. Tällaisen miekan mä oon aina halunnut joululahjaksi. Joulupukki, mitä joulupukki toivoo joululahjaksi?
pakkosana uusia miekkoja. Ja kurkkupastilleja. Kyllä, kiitos. Aika hurjaa. Juhlat jatkuvat täällä. Kuka on seuraava? Päätän raporttini tähän. Jesse Kamras, Yleisradio. Mites tää meni? Voit sä näyttää mulle? Älä tee sitä. Klaas lääkärinä, voiko olla terveellistä täällä? Ei. Ai kauhea. Tästä olisi Kitarisat tulee leikattua helposti. perinteinen. Mitä Klaasta? Ai. Mitä Klaasta ovat joululla?